Moikka! Hei Sulivei! Ja tervetuloa Heikin Ipasin peliliiteriin. Tällä kertaa me halutaan puhua mokailusta. Kyllä, aika huikea aloitus. Joo, tänään puhutaan mokailusta. Joo, ja miksi se mokailu on oikeastaan ihan ok silloin, kun pelataan jotain peliä. Kyllähän se mokaaminen se voi välillä harmittaa ja se voi olla jopa turhauttavaakin, mutta se kuuluu asiaan, kun pelataan digitaalisia pelejä. Ne ei olisi niin mielenkiintoisia, eikä ne olisi loppujen lopuksi niin riemukkaitakaan, ellei siinä välillä mokailtaisi ja välillä haastettaisi omaa itseämme, pääsee erilaisista asioista yli. Kenties kokeilee jotain uusia juttuja, uusia tapoja lähestyä sitä samaa. Niin kyllähän sitä sanotaan, että virheistä oppii enemmän kuin onnistuneista jutuista. Että se oikeastaan käy myös muualle kuin pelaamiseen. Kyllä. Jos sä jossakin asiassa oikein mukaan, niin sä ehkä ensi kerralla osaat sen sitten paremmin. Niin. Ja se voi olla toisaalta ihan semmoinen tavallaan, niin kuin joissakin peleissä jopa hyvää rytmitystä sille pelille. Niin. Että sä et pääsekään ihan helposti koko aikaa eteenpäin. Tai sellainen, jos puhutaan niin kuin tavallaan sitä peliflowsta. Niin tai joo. Tavallaan, että joo, totta. Siis se semmoinen käsitehän on olemassa kuin flow. Se ei liity pelkästään pelaamiseen, vaan se liittyy oikeastaan kaikenlaiseen ihmisten tekemiseen. Se, että niin kuin tehtävä toiminto, jos se on liian helppo, niin se on tylsää. Kyllä. Se on vähän niin kuin jos mä antaisin sulle tehtäväksi, että siirrät tätä halkoa tältä penkiltä tälle penkille ja viihdy sen kanssa. Niin mä todennäköisesti viihdysin. Niin teet sitä sitten. Niin, no todennäköisesti siinä vaiheessa, kun sä olisit siirrellyt niitä koko illan, niin se, jos se sitten alkaisi vähän mokailemaan, jos ne penkit alkaisi vaikka liikkuun, tai jos ne pienennettäisiin niitä penkkejä, tai me tehtäisiin siitä silleen kiinnostavampaa silleen, että sulla olisi vähän haastetta, niin että ne ei olisikaan ehkä penkkejä, vaan ne olisi toisia halkoja, minkä päältä toiselle. Tai se halko olisi vaikka tulessa, ja mun pitäisi sitten yrittää. Tai me laitettaisiin joku aikaraja. Että tietyn ajan sisällä te siirrät tätä, niin sitten me voitaisiin kilpailla siinä. Ja kyllä. Siinä tuli heti sitten niinku sitä haastavuutta. Ja se haastavuus on nyt sitten tämä toinen tämän flow-palkki. Mm-hmm. Että kaikki tehtävät asiat, niin niissä pitää olla haastetta, että se on mielekästä. Mutta jos siinä on liikaa haastetta, niin se on niin turhauttavaa, että se jää helposti sikseen. Ja jää niinku tekemättä. Että se täytyy olla sen verran helppoa kumminkin, että jää semmoinen olo, että mä etenen tässä tai että mä saan jotakin aikaa, mä pääsen tässä eteenpäin. Ja sama juttu se on pelien suhteen, että pelintekijät yrittää tehdä peleistä tarpeeksi haastavia, mutta ei liian haastavia ja samalla tarpeeksi silleen niin kuin kevyesti edettäviä, mutta kyllä, ei liian. Kyllä. Se onkin vaikea homma. Se ei ole mitenkään helppo juttu. Se on. Ja sitten taas toisaalta jotkut pelit rikkoo tarkoituksella niin kuin tätä NS-hyvää flowta. Että jotkut pelit haluaa olla tarkoituksenmukaisesti esimerkiksi tosi vaikeita. Niin. Tavallaan se on ehkä suunnattu sit vähän erilaiselle pelaajalle kuin semmoiselle, joka haluaa mennä siellä semmoisessa keskiverto. Niin se on monesti myös. En tiedä, voiko sanoa keskiverto, mutta semmoisessa ehkä hieman helpommin etenevässä niin kuin pelinkerronnassa. Joo, ja siis monissa peleissähän voi valita itse vaikeustason. Mm-hmm, sekin myös auttaa. On olemassa sellaisia, että jos sä vaan haluat kokea sen pelin tarinan, niin on olemassa myös tällainen niin tarinankerronta vaikeustason tai helppo vaikeustason, missä oikeastaan se peli ei juurikaan haasta sua, mutta sä voit pelata sen läpi. Kyllä. Ja sitten taas toinen pää siitä on se, että se tehdään niin infernaalisen vaikeaksi. Joo. Ja mun täytyy myöntää, että mä oon sen verran masokisti, että mä yleensä aloitan aika vaikeustasolla. No ennen vanhaa, joskus 80-luvulla, silloin kun oli esimerkiksi näitä legendaarisia 8-bittisen Nintendon tasohyppelyitä, jotakin Megamaneja ja muita, niin siellä on ihan oikeasti sitä haastetta. Kyllä. Mä nyt vasta äsken Ghost and Goblins oli aivan järkyttävä paikka. Kyllä, mutta niin ne vaan meni läpi kaikki. Joo. Ei mitään ongelmaa. Kyllä. Eikä välttämättä olisi voinut tallentaa. Ei yleensä ollut puhettakaan. Niin, kyllä. Sitten on myös niin, että joissakin peleissä, kun se voi olla, että se peli on itsessään vaikea, tai sitten voi olla, että se peli on vaikea, koska sä et tee kaikkea niin kuin fiksusti.
siinä niin, pelissä. Niin, kyllä. Mutta se taas sitten just se, että mikä se on se fiksusti tekeminen, niin sen löytää kokeilemalla, sen löytää mokaamalla. Ja sitten loppujen lopulta, kun sitä on jaksanut tarpeeksi kokeilla ja tarpeeksi hakea uutta tai tarpeeksi miettiä, että okei, että kuinka tämä homma voisi mennä, niin sitten jossain kohtaa se kärsivällisyys sitten aina kuitenkin palkitaan. Niin. Et mä oon miljoona kertaa oikeasti eri peleissä semmoisessa kohdassa, että mä oon ajatellut, että tämä ei ikinä onnistu. Että tämä on ihan mahdoton, että niin, tästä voi niin päästä. Ja sit siihen on kuitenkin niin kuin jossain kohtaa, joku palat on loksattanut päänupissa niin kuin kohdilleen ja sit on kuitenkin päästy. No esimerkiksi sellainen, jos olisi vaikka pelissä jääseinä, ja sit sä yrittäisit jollain puuvasaralla sitä rikkoa. Joo, ja sit teet siihen ihan minimaalisen verran vahinkoa joka kerta. Ja sä näet, kokeiltua siis sitä 100 kertaa lyödä, niin näet, että tää tarvii ainakin 100 kertaa iskua, että se hajoaa, niin se, että siinä vaiheessa, kun on turhautunut siihen, että mä en pääse tällä puuvasaralla tästä jäsenestä läpi, niin pitäisikö kokeilla jotain muuta? Ja se muu voi olla vaikka mennä vähän taaksepäin, löytää sieltä mahdollisesti joku nuotio, löytää sieltä joku tuli, esine, tuli, ase, ehkä kuumennettu kivi tai joku muu, millä voi sulattaa sen. Ja se on mitä jos sytyttääkin puuvasaran tulee? Niin, mitä jos sen sytyttää sen vasaran tulee, onnistuu se? Ja just tällaiset asiat, että se on itse asiassa yksi pelien suuria hienouksia on se, että se opettaa ja rohkaisee miettimään vähän niin kuin sieltä laatikon ulkopuolelta. Kyllä, kyllä. Ongelmanratkaisukykyä. Kyllä. Mä voin itse kertoa mun tarinan siitä, kun mä pelasin Bloodbornea. Joka pääsitkö sä sen läpi saakka? No en mä ole päässyt sen läpi. Se on tosi vaikea peli. Se on hyvä peli. Joo, niin mä tiedän, että sä oot suuri Bloodborneen ystävä. Sanotaanko niin, että mä aikaisemmin en ihan ymmärtänyt sitä sen saamaa hypetystä. Joo. Sen takia, että mä aika ennakkoluottomasti, tietämättä pelistä hirveästi, niin asensin sen ja pelasin sitä hetkeä aikaa. Ja huomasin, että tää on niin vaikea, että mä kuolen tässä koko ajan tässä pelissä. Joo. Ja mä olin niin turhautunut, että mä poistin koko peli. En minä halua tällaista pelata. Mutta joo, sitten pelimediasta lueskelin, että niinku tosi, ja sitten kavereilta kuulin, että tosi monet on niinku kiitelleet sitä. Ja sitten kun mä muutin mun asennoitumista, mä lähdin siitä, että okei, nyt mä tiedän, että se on vaikea. Ja sitten mä tiedän, että tässä pelissä ei ole tarkoituskaan mennä silleen niinku tarinanvetoisesti eteenpäin koko ajan, vaan tää heittää sulle koko ajan tosi vaikeita haasteita. Sun pitää itse tulla paremmaksi pelaajaksi, että sä pääset, että sä voi vaan niinku istua rennosti ja nauttia tarinasta, niin sitten se yhtäkkiä olikin aika voimakkaan palkitsevaa se, että pääsisi niistä helpoista, niistä alkupäähaasteista läpi. Joo, ja se niin kuin mikä mä muistan, että itsellekin on tullut siinä niin kuin semmoisena ehkä pienoisena järkytyksenä on aikoinaan ollut se, että kuinka on tottunut, että ne tavallaan, jos puhutaan niin kuin tämmöistä rivivihollisista, tämmöisistä massavihollisista, mitä on pelissä kuin pelissä. Ja ne on yleensä sitä helppoa kauraa, mistä saa helposti rahaa tai helposti jotain muuta. Tai niistä on vaan ylipäätään helppo mennä läpi. Niin Bloodborneissa se on ihan täysin erilaisia. Jokainen tyyppi, joka sun eteen tulee, niin pitää tarkkaan miettiä se, että miten sä toimit sen kanssa. Joo, niin on. Tavallaan mikä tahansa nollataulu pikkuvihollinen voi olla koitua sun kohtaloksi jo pahasti. Et sitten se tekee sen, että sen pelin pelaaminen on oikeasti tosi kuumottavaa. Ja äärimmäisen turhauttavaa myös välillä. Joo, ja siis täynnä mogailua. Se on sitä, sanotaanko niin, että jos peli saa sut tuntemaan niin voimakkaita tunteita, että sä nouset ylös siksi, että sulla turhauttaa. Joo, kyllä. Niin se on siinä tehty jotain, se on kyllä oikeinkin. Joo, se on juurikin näin. Mutta, niin kuin mitä mä ajattelen niin kuin Bloodbornesta, niin mun mielestä siinä niin kuin on mahtavaa se, että koska se on niin vaikea, mutta se on myös samalla niin kuin tosi suosittu peli. Niin siihen on kehittynyt sitä niin kuin peliyhteisöä sen ympärille. Ja Bloodbornesta on niin kuin esimerkiksi todella kattava wikisivusto. Joo. Muistan netistä, mä itsekin etsin. Siinä on yksi semmoinen kohta, missä on semmoinen joku äijä sillä semmoisen tornin päällä. Ja jos sä yrität mennä sinne, niin
ambusteri sellaisella Gatlinganilla. Joo. Ja sitten mä olin vaan silleen, miten tästä voi päästä. Sitten mä googlasin, että Bloodborne äijä tornin päällä. Joo. Niin siinä oli heti vihkeitä ja vinkkejä ja niin kuin kannattaa tehdä ehkä näin. Ja sitten mä loppujen lopuksi pääsinkin sen. Mutta se, että joku on oikeasti tämän koko homman joutunut miettimään silloin, kun sitä ei vielä ollut sitä tietoa, niin kyllä nostan hattua. Joo. Ja se mun mielestä Bloodborne on niin vaikea peli, että se on ihan sallittua käyttääkin sitä vikiä. Niin, että sitä ei ole huijaamista lukea. Niin. Niin, joo. No sama kuin tänä päivänä oikeastaan mistä tahansa pelistä, niin YouTube on kans mainio paikka. Joo. Et sieltä löytää niinku vinkkejä, sieltä näkee erilaisia vaikeita kohtia mistä tahansa pelistä, että mitenkä se mennään. Tai sitten on suoraan tämmöisiä niinku läpipeluvideoita, tämmöisiä walkthrough-videoita. Niitä löytyy myös tekstipohjaisina tai joo, tai aikoinaan oli jo silloin, kun oli vanhoja seikkailupelejä, LucasArtsin ja kyllä. Mutta niitä julkaistiin silloin tekstimuotoisena esimerkiksi Pelit-lehdessä. Joo, tai Nintendo-lehdessä, niin, 8-bittisen Nintendo. Joo. Siellä jo aina. Joo, mutta nykyään ei onneksi tarvi laittaa sormia ristiä toivoa, että joku julkaisi lehdessä. Tai kaveri koulussa tietää, että mä tiedän kuka se loppuvastus niin. päästää tuota niin, tai läpi. Silloin itse asiassa se oli aika yhteisöllisyyttä ruokkivaakin, kun piti koittaa kysellä, että tiedätkö se ketään, kuka olisi päässyt tuosta kohdasta. Mutta kyllä se oli vaikeaa silloin meidän nuoruudessa. No on se helpompaa nyt. Voi katsoa netistä, voi katsoa, jos sulla on joku yksi ainoa esine tai asia hukassa pelissä, ehkä hukassa se, miten tästä kohdasta edetään, tai sulla on jäänyt joku yksi mutka käymättä tästä kartasta, mistä löytyy se. Vahingossa jäänyt joku niin, paikka tutkimatta. Niin, nyt sä voit vaan katsoa. Netti kertoo. Käymme tämä video. Niin. Voidaan niputtaa onks tähän. Onks meillä tarpeja? On tarpeja. No, me on Bloodborneista puhuttu niin paljon, että se on ainakin pakko laittaa yhdeksi tarpeeksi. Bloodborne on niin sairaan vaikea, vaikka mä silti suosittelen sitä peliä kaikille. Joo. Mutta se on niin vaikea, niin mitä se olisi tämmönen. Ja se on aikuisten peli. Se on aikuisten peli, se on totta. Joo. Mutta sitten taas, mitäs jos tämmönen toinen, mikä haastaa pelaajaa, mutta se ei ole ihan niin mahdoton, niin olisiko Zelda-pelit sun mielestä hyvä? Nyt on tullut vasta joo, aika vasta niin uusi. Joka Nintendo uudelle konsolille. Hirveän kiitelty, ja joo, Switchille on. Ja siinäkin on, siinä on aika paljon ongelmanratkaisua, ja siinä pääsee kyllä mokailemaan. Joo, kyllä. Että vaikka ihmettelee. Niin, ja molempiin löytyy hyvät ohjeet verkosta, jos haluaa kyllä miettiä niitä. Joo. Joo. Voi ei, mä en sanonut se taas. Kyllä sun mokasin. Ei. Mutta joo, eiköhän tää tässä. Hei hei. Moi.